Tuon kiven takan oikealla puolella. Osuin. Kuoliko? Nyt ainakin. Kuolee joka siellä alhaalla. Oi oi! Mitä? Oi! Kovaa! Siinä on paha headglitchi just siinä, missä se kuulee on. Oho! Vittu. Ammo, man! Mitä vittu mä kuolen ihan vitun myöhään? Mitä oli se syö? Liidiluodella päähän, eikö mä ole siellä? Mä ansoin sen. Ampuun räjähde crossbowilla. Mistä? Tästä sitä vierestä. Juoksi sinne perähuoneeseen. En tiedä vaan. Ja vitun paska. Ei vittu! Mit? Nice! Ja haulikko mohku vittu, kun noitte haulikat tappaa aina yhdestä vaikka honosta ei. Vieläkään ei poista bleedi. Niin Hellfireen sinne ja nyt ne heitti savun sinne. Mä ammuin sen tuon seinään. Ei vittu. Miten sä selvisit siitä? Henkilökohtainen loukkaus. Tunakvadi olikin oikeesti sen. Hyvä, ne voi polttaa. Päätä luote. Nice. Tuossa ne kaverit Nice. Perkele!